paikalteen. No niin, elikkäs moro. Nyt Fortnite-pelivideo ja soolua pelataan tästä ja ländetään vaikka tonne. Koitetaan saada semmonen, mennään Crackyglissiin ja käydään nostamassa se eksoottinen heavy sniperi. Käydään ostamassa se. Ja mulla on siis random hakku, koska mun piti. Joo. Hypätään siis Crackyglissiin. Ja lähdetään sieltä etsimään vihreitä aseita. Elikkä mä en saa käyttää minkään muun värisiä aseita, paitsi vihreitä. Saan käyttää pelkästään vihreitä aseita. Se on tämä random pikaksen haaste. Okei, tänne tulee 5. Vihreä on kuitenkin silleen aika helppo. Mä veikkaan, että mä voisin jopa saada vihreitä luuttia jostain. Vihreä. Jos. Meidän ensimmäinen fragi on nyt. Noin. Sitä ei ole nyt. Heitää tonne vähän granaatteja. Ja sieltä ensimmäinen tappo. Ihanoin pottina. Sieltä toinen. Ja mitä luuttii täällä. Kyllä vähän shockwaveä. Sitä saati SMG, let's go. Me ollaan ihan hyvissä. Lisää suksplässejä vähän. Käytetään noi sakit siis. Joo. Okei, täällä on äijä. Käydään hakee tääkin äijä. Jää! Yeah. Siitä saadaan meille. Tommonen insestiri. Tää on tosta vähän minisjäljiä. Kyllä mä nyt sen haulikon haluan. Mä oon ihan hyvin, mulla on 3 tappoa tässä. Ja ihan hyvissä ollaan siis. Vielä 60 pelaajaa jäljellä. Joo, no niin ja joo. Tosta on niin ammoboksi. Ja tämä on siis random pikaksen haaste. Palkataan mennä toi viskikki. Palkataan viskikki. Se ei varmaan tule auttamaan meitä missään battleissä, mutta no yksi mini. Okei, me ollaan ihan hyvissä. Täältä näin. Täältä oli Pro Fishing Rodi. Lähdetään. Katselen, jos täältä päin löytyisi jotain. Mulla ei vieläkään haulikkoa.
Innostusin NLR. Voisin niin kuin ehkä ottaa sen, mutta on tämmönen random pikaksi haaste, niin en nyt voi. Ja siitä hihi! No nyt mä sain niitä arkuteja. Joo. Viis äijää enää. Mulla on 5 tappoa ja 5 äijää. Ja raksaa on paljon ja... Kaikki on. Pistiikki, et tuhoa sitä! Pistiikki. Mun buildit pitää sitten rikkoa. Pistiikki ihan oikeesti! Pistiikki, et riko sitä! Pistiikki! Miks mä palkkasin ton Vistikin? Se ei niinkun auta mua. Ei yhtään. Mulla on 5 tappoa ja 5 tyyppiä enää elos. Se ei, Vistikki ei auta mua yhtään tässä kortissa, matsissa. Ihan oikeesti. Okei. Okay. 3 vihua. Tiedän, että tuolla isoissa buildeissa on se ainakin se yksi äijä. Mä äsken yritin ampua. Nyt etvistikki tulee. Etvistikki. Joku kuoli stormiin. Joten tää on 3 äijää. Kuoli tonne stormiin siis. Vistikki etä rikoo mun buildeja nyt. Oikeesti. Vistikki etä riko. Okei, loppualue on täällä hiekassa. Tuolla on yksi. Asuin sitä siis 58. Okei, se osui muhun. Siellä on ne kummatkin äijät. Mä osuin sitä 50, mutta se osui mua. Okei, toi on... Tää on kot 1 peikön. Miten mä en osunut tuolla viime? Tää on huono asia. Tiimaaks? Ei tiima. 1v1. 1v1. Kurkkaa nyt sieltä. Okei, toi vaikuttaa ainakin ihan hyvältä pelaajalta siis. Ei ole mikään potti. Mulla on tonni 600 areenapisteitä, niin katsotaan pystynkö mä voittamaan tota. Viis kakkonen päähän. Ei ollut pääosuma edes. Au. Nyt se otti kyllä kovan osuman. Käytä se medari nyt. Au. Ketä tyyppi voittaa nyt niin? Tää on joku hyvä pelaaja. Ja toi Vistikki. Se ei auta mua yhtään oikeesti. Mä en halua oikeesti olla täällä hiekan alla. Joo, tää stormi ottaa 10. Jes. Mä lähden puskeen tätä vähän. Neljä kuusi päähän! Mä osuin sitä. Jes!
mä voitin tän! Soolovoitto videolle! Tää oli tässä. Kiitos kun katsoitte. 5 tappoa. Joku 6 tappoa. Moro! Tän tää pysyy.